Eila Arnos, pourquoi voulez-vous devenir un parlementaire à l'Union européenne? Oui. Pourquoi? M'excusez-moi. Pourquoi voulez-vous devenir un parlementaire Moi? à l'Union européenne? Pourquoi? Je veux voir. Je pense que je veux déduire pour la démocratie et je veux. Excusez-moi, je veux voir quelque chose de l'Union d'Europe. Oui. Qu'est-ce que très intéressant pour moi, qu'est-ce que n'est pas intéressant, qu'est-ce que des choses qu'on ne peut pas voir là. Je veux voir aussi les choses. Oui. Okei. Jatketaan 3 tärkeintä asia-aluetta, mihin haluatte tai missä haluatte vaikuttaa. EU:ssa vaikuttaa. Minä haluan tietenkin demokratisoida tämän. Minä haluan vallan näiltä finanssiroistolta ihan kansalaisille. Sitten minä haluan koulutusjärjestelmää kehittää, koska se on minulle läheistä, niin tarjota kaikille Euroopan lapsille ja nuorille tämän pohjoismaisen hienon koulujärjestelmän. Ja sitten 3. teema on tietenkin tuo ympäristön suojelu, että EU:n pitää terästäytyä ympäristön suojelussa ennen kuin on liian myöhäistä. Vasemmistoliitto putosi 5 vuotta sitten Euroopan parlamentissa. Miten se on näkynyt Suomen Eurooppa-politiikassa? Onko se näkynyt mitenkään? Totta kai se on näkynyt, että meillä ei ole omaa vasemmistomeppiä ollut siellä, mutta meillä on ollut siellä parlamentissa töissä vasemmistoliittolaisia ihmisiä, jotka on auttanut esimerkiksi tässä vaalien aikana meitä. No, vasemmistopuolueet ovat nyt nousussa Euroopassa. Minkälaista vetoa tunnet Kreikan Syriza-puolueeseen ja sen johtajan Alexis Tsiprakseen? Kyllä minä tykkään kaikista Euroopan vasemmistopuolueista ja siitä vihreästä vasemmistoryhmästä. Että tässä Syrizassa on mukana myöskin tämmöisiä ääriaineksia, suorastaan anarkisteja, jotka ovat olleet paljon näissä hajottavissa mellakoissa. Totta kai tiedän, että pitää ymmärtää sen oman maan kautta sen, että mikä on vasemmiston tehtävä, että minä en ota kantaa siihen Kreikan vasemmiston toimintaan, että minä luulen, että jos Suomessa olisi toisenlainen tilanne, niin minä voisin olla siellä. Voitko kuvitella tällaisen puolueen kanssa tekeväsi yhteistyötä parlamentissa? Kyllä, niissä asioissa, jotka tukee koko Euroopan vasemmiston linjoja, ei missään muussa. Minkälaista menestystä odotat itsellesi? Olet kovin tuntematon. Ihan, mitenkä tämä nyt sanoisi, ihan sellaista, minkä minä ansaitsen. Että minä en lähinnä odota itselleni, vaan minä toivon tälle puolueelle hyvää vaalimenestystä ja teen oman osani siitä. Uskotko EU-hun? Joo, uskon. Et halua hajottaa? Tai ei se tietenkään uskon asia ole, mutta en halua hajottaa, enkä myöskään sitä liittovaltiokehitystä, että on semmoinen 3.